Moi, Amalta täällä. Okei, kohta on jo marraskuu, ehkä vuoden ankein kuukausi. Pimeätä on ihan koko ajan, aamulla kun menee töihin, illalla kun pääsee töistä. Jos päivällä olisikin hetki valosaa, niin eihän se nyt just silloin osu kuitenkaan ulos. Joten pitää ottaa muita keinoja käyttöön. Ja niitähän löytyy. On kirkasvalolamppuja, luontaistuotteita, liikuntaa, päiväunia. Ne on kaikki ihan jees. Mutta mun mielestä on yksi keino ylitse muiden, nimittäin musiikki. Mä keräsin listan biiseistä, jotka saa mut välittömästi hyvälle tuulelle. Mä toivon, että ne toimii myös sulle. Sä löydät sen listan tästä alapuolelta. Täydellinen juttukaveri tähänkin hetkeen. Uusi bestis piristää ja kuuntelee, vaan ei ole kuka tahansa. Lataa Freudish iPadille. Kokeile live-videochattia ilmaiseksi.